Eli seuraavaksi meille tulee tuolta kansalliskirjastosta Finna-palveluiden suunnittelija Taru Kuholampi puhumaan aiheesta, miten Finna ottaa etäopetuksen sisältöjä kehitettäessä ja miten Finnasta voi löytää oppimateriaaleja. Kiitoksia, Taru. Kiitos Ilmari ja kiitos, että kutsuitte mukaan. Ja kello on paljon, mutta tässä pääsette myös vähän itse kokeilemaan, niin en ole yksin äänessä koko aikaa. Kerron teille Finnasta ja siitä, että mitä kaikkea Finnasta löytyy, miten Finnasta löytyviä aineistoja voitte hyödyntää eri tavoilla. Ja olen huomannut, että kun niitä itse pääsee kokeilemaan, niin siinä vaiheessa yleensä tulee ne kaikki parhaat kysymykset esiin sitten siitä, että jos joku siellä ihmetyttää tai aiheuttaa hämmennystä. Lähdetään heti liikkeelle. Meillä on puoli tuntia tehokasta peliaikaa tässä, niin aloitetaan tästä Finnan etusivulta, eli www.finna.fi. Teillä on ehkä tuttu joku teidän oma paikallinen kirjasto tai yliopistokirjasto, korkeakoulukirjasto tai ehkä joku museo, joka käyttää myös Finnaa käyttöliittymänä. Mutta tämä Finna.fi on tosiaan kansallinen tämmöinen kulttuuriperinnön varanto, josta löytyy sitten eri toimijoiden aineistoja kootusti. Eli heti jo tästä palkista te voitte huomata, että täältä löytyy kuvia, kirjallisuutta, esineitä, videoita, taideteoksia, opinnäytteitä. Eli laajasti monia erilaisia aineistoja. Ja tämän mun esityksen aikana tosiaan toivottavasti teille vähän selkeytyy, että miten Finnassa voi sukkuloida edes takaisin. Mä itse käytän tätä ideointiin, eli jos mun pitää jotain asiaa itse jotenkin kouluttaa tai opettaa tai ymmärtää, niin mä etsin täältä polkuja eteenpäin ja ne asiat usein jäsentyy mulle sitä kautta. Joten toivottavasti saatte siihen liittyviä uusia ideoita. Lopuksi mä myös kerron teille oikotien siihen, että miten pääsette parhaiten avointen aineistojen äärelle täällä käyttöliittymässä, mutta opetellaan ensin sitä vähän pala palalta. Tästä etusivulta te näette heti avoimet oppimateriaalit, joihin me mennään vielä tämän esityksen aikana tuossa loppupuoliskolla. Ja sitten täältä löytyy Finna-luokkahuone. Eli sieltä löytyy arkistojen ja museoiden koostamia valmiita kokonaisuuksia, joita voi hyödyntää perusopetuksessa ja toisen asteen opetuksessa. Niitä kannattaa myös käydä kurkkimassa. Me ei syvennytä niihin tänään. Sitten mä näytän täältä tietoa Finnasta, niin heti aluksi tämän aineiston tarjoajat. Eli täältä te näette kaikki organisaatiot, jotka meille aineistoa tarjoaa. Eli arkistoja on mukana 11, kirjastoja 80 tällä hetkellä ja museoita 77. Eli kaikki aineistot, joita meiltä löytyy, niin tulee joltain näiltä toimijoilta. Täältä pystyy sitten myös selaamaan, että löytyykö esimerkiksi oma kotikirjasto täältä joukosta. Sitten täällä on ensimmäisenä tämän kolmen kimpan ulkopuolisena tullut juuri mukaan avointen oppimateriaalien kirjasto. Eli jos te tallennatte omaa avointa oppimateriaalia tuonne avointen oppimateriaalien kirjastoon, niin se löytyy sitten myös täältä meiltä Finna.fi:stä. Mut lähdetään hakemaan ja katsotaan, miten se toimii. Nyt kun ollaan tänään etäopetuksen äärellä, niin lähdetään liikkeelle hakusanalla etäopetus. Ja painetaan tuosta suurennuslasista, niin tämä heittää meidät tänne haun puolelle. Mielenkiintoista on se, että ensimmäinen aineisto, joka löytyy, on etäopetus kansanopistossa vuodelta 1992. Jos haluaa nopeasti katsoa vaikka uusimpia, niin tuosta voi valita sitten esimerkiksi vuosia uusin ensin, niin sillä pääsee järjestelemään uudestaan. Tästä tulee näköjään maisterivaiheen töitä, tekstitiedostoa, AMK-opinnäytetyötä. Te näette, että täällä on aineistotyypissä kirjoja. Kirjoja löytyy e-kirjoina ja sitten ihan fyysisinä kirjoina, että mistä niitä voi löytää. Sitten löytyy tosiaan opinnäytteitä, lehtiä, artikkeleita. Ja nyt mä ensimmäisenä keskityn kuviin. Ja sitten jos mä nimenomaan haluan löytää verkossa saatavilla olevia kuvia, niin mä voin klikkaista vielä tämän valinnan päälle. Eli jos nyt etsisin etäopetukseen aineistoja, niin varmasti ensimmäisenä lähden aina liikkeelle sillä, että katson mitä verkosta suoraan löytyy. Ja nyt tänne tuli näköjään 38 kuvaa, ei kovin montaa kuvaa löytynyt vielä etäopetuksella. Se voi olla, että myöhemmin löytyy vähän enemmän.
Mutta yksi rajain, jolla mä lähden usein liikenteeseen, on aihe. Tämä aiherajain on siitä kiinnostavaa, että kun teillä tulee nämä tulokset tähän, niin se näyttää, että mihin aiheeseen liittyviä tuloksia on enemmän, joten tämä auttaa myös ymmärtämään sitä, että mitä kaikkea siellä hakutuloksessa on. Ja mun mielestä täällä nyt erityisen kiinnostava on kirjeopistot, jota voi pitää tietynlaisena etäopetuksen muotona. Ja mennään katsoa, että mitä kirjeopistoista löytyy. Nyt te huomaatte, että mulla on tiettyjä rajauksia täällä, ja mulla on myös toi hakusana. Nyt tästä kirjeopistosta tuli mieleeni, että jos nyt haluaisin jakaa tämän hakutuloksen oppilaille, opiskelijoille, kollegalle, vaikka sellaiseen pohdintaan, että miten etäopetuksen tasa-arvo vaikka näkyi tänä aikana ja miten se näkyy nykyään ja miten näitä asioita voisi vertailla. Ja mä haluaisin, että vastaanottaja tutustuu sitten tähän mun valmiiksi tekemään hakuun. Niin mä voin klikata tämän osoiterivin täältä aktiiviseksi ja jakaa sen haluamalleni vastaanottajalle. Eli tämä teidän haku, jonka te teette, niin se koko ajan päivittyy tuohon teidän osoiteriville. Eli sitten kun te linkkaatte sen teidän toverille, opiskelijoille, oppilaille, niin hän pääsee suoraan tähän samaan hakutulokseen ja sitten hän voi jatkaa sitä hakua siitä eteenpäin. Se on kauhean näppärä valmiiksi hyvien hakujen jakamisessa muille. Sitten mennään katsoa ihan jotain tietoa. Eli nyt me olemme hakutuloksessa. Se on toinen osa, mitä tässä tarkastellaan esitykseni aikana paljon. Mutta sitten voidaan katsoa yksittäisiä aineistoja. Eli tämä on niin sanottu aineistosivu, tietuesivu tai vaikka lisätietosivu siitä aineistosta. Ja nyt kun me katsotaan tätä, niin täällähän on meille heti hyvin tärkeä ja kiinnostava tieto, eli aineiston käyttöoikeudet. Ja tässä on CC-lisenssi ja tässä on CC-lisenssi, jossa on myös käyttö kaupallisessa käytössä kielletty, eli toi NC, non-commercial ehto. En tiedä, kuinka tuttuja CC-lisenssit on teille lähtökohtaisesti, mutta hyvä semmoinen ensimmäinen sääntö niihin on, että mitä pidempi se on, niin se yleensä tarkoittaa, että siinä on sitä enemmän ehtoja. Ja tässä kyseisessä on toi tosiaan markkinointikäyttö on kielletty. Ja sitten tässä alla on vielä niin vähän tekstiselitettä siitä, että mitä se tarkemmin tarkoittaa. Eli saa levittää, näyttää ja kopioida, kunhan mainitsee tekijän ja ei sitten jaa kaupallisesti. Sitten löydätte täältä aineistojen yhteydestä aina sen, että kuka tästä aineistosta vastaa, eli kuka sen on Finnaan tuonut. Tämän kyseisen aineisto on tuonut Ilomantsin museosäätiö. Sitten täältä löytyy nämä muut tiedot. Te olette tänään perehtyneet avointen oppimateriaalien kuvailuun ja hyviin käytänteisiin siinä, että mitä oppimateriaalin pitää sisältää. Siinä vaiheessa, kun oppimateriaaleja tallentaa, niin se kuvailu on keskeistä myös sen kannalta, että kun te tallennatte sen, se tulee löydettäväksi myös tänne meille Finnaan, niin mitä paremmin te olette kuvaillut sen, niin sitä paremmin se käyttäjä myös sen löytää. Joten täältä aina löytyy sitten lisätietoa näihin aineistoihin liittyen. Mitä tarkemmat kuvailutiedot siellä on, niin sitä paremmin ne löytyy. Eli esimerkiksi se, minkä takia tämä kyseinen aineisto löytyi etäopetushakusanalla, niin se liittyy varmasti sillä, että täältä löytyy etäopiskeluasiasanoista, mitä tässä kyseisessä aineistossa on. Sitten seuraava vaihe Finnassa etenemiseen itselläni on usein se, että mä valitsen täältä jonkun uuden aihesanan. Jos mä en ole vaikka tyytyväinen, että en nyt löytänyt ihan sitä, mitä halusin, että löytyisikö jotain muita näkökulmia, niin otetaan täältä vaikka tämä piirustus ja katsotaan, että mihin päädytään. Tämä teki mulle kokonaan uuden haun. Eli nyt huomaatte, että mulla on hakusana piirustus, mutta ne mun aiemmat rajaimet on sieltä poistunut. Jos mä menisin ihan selaimella taaksepäin, niin mä pääsisin takaisin siihen mun aiempaan hakutulokseen. Nyt mä esittelen teille vähän lisää rajaimia, jotka ovat kiinnostavia ja hyödyllisiä. Täältä näkyy taas tämä aiherajain, jota käytin äsken. Mutta sitten täällä on semmoinen muuhunkin kuin ehkä tämmöisen niin kuin historiallisen perspektiivin tarkasteluun, niin tämä valmistusvuosi on kauhean kiinnostava. Tätä ei löydy kaikista aineistoista, se riippuu siitä, että miten se aineisto on kuvailtu, mutta jostain löytyy. Ja mä käytän tätä joskus siihen, että jos mä haluan kuvituskuvia vaikka, jotka on niin kuin jotenkin patinoituneita, niin mä katson, että no mitähän olisi vanhimmat kuvat, mitä tästä aiheesta löytyy.
niin katsotaanpa nyt ihan, mitä täältä löytyisi vaikka tällaisella rajaimella. Eli sen pystyy valitsemaan ihan tuosta aikajanalta ja painaa päivitä, mitä tulee esimerkiksi geometrisia kappaleita tuolta vuosisadan vaihteesta. Tässä kohtaa, jos haluaisinkin katsoa, että kuka organisaatio on tuonut piirustukseen tietyn aikakauden aineistoja, niin voisin valita sen täältä. Eli nyt voisin ottaa vaikka tämän Helsingin yliopistomuseon sitten ja katsoa, mitä heiltä löytyy. Ja rajaimia pystyy myös poistamaan yhtä lailla kuin niitä voi lisätä. Eli tässä kohtaa lähtisin ehkä itse nyt poistaisin täältä ehkä tämän mun valmistusvuosirajaimen. Ja sitten voisin vaikka poistaa tämän hakusanankin, mikä mulla oli. Eli sen voi vaan ottaa siitä pois ja painaa suurennuslasia. Niin nyt mä löydän kaikki aineistot, joita Helsingin yliopistomuseo on Finnaan tuon. Eli rajaimien lisääminen ja poistaminen on hyvä siinä tutkimisessa ja Finnassa eteenpäin etenemisessä. Kurkataanpas vähän, että mitä aiheita nyt Helsingin yliopistomuseolta löytyisi. Täällä voi tehdä jonkinlaisia päätelmiä siitä, että ilmeisesti aika monet heidän tuomista aineistoista liittyy sairaaloihin, sairaanhoitajiin, lääkäreihin, eli lääketieteen puolelle. Otetaan täältä vaikka sairaalat esiin. Mennään uudestaan sinne aineistosivulle, jota tutkittiin äsken, kun meillä oli se kirjeopiston mainos siinä esille, ja mennään tänne. Nyt te huomaatte, että tässä ei ole samanlaista lisenssitietoa, mikä oli siinä aiemmassa kuvassa. Ja tällaisia teille saattaa tulla Finnassa vastaan. Se liittyy osittain organisaatioiden taustajärjestelmiin ja osittain valintoihin, joita he on aineistojen tai muiden syiden vuoksi tehneet omiin aineistoihinsa liittyen. Eli kaikki aineisto, mitä meiltä löytyy, ei ole CE-lisenssoitua. Tämä aina kannattaa kurkata, että mikä tämän kyseisen aineiston käyttöoikeustieto on. Jos te joudutte käyttämään sitä tai haluaisitte käyttää sitä opetuksessa sitä aineistoa, niin teidän apuna on tämä aineistosta vastaa tieto täällä. Eli jos haluatte, niin tästä tulee tämmöinen palaute tai yhteydenottolomake teille. Ja te voitte vaikka kysyä suoraan Helsingin yliopistomuseolta, että haluaisin käyttää tätä kyseistä kuvaa opetuksessa. Ja olisiko se mahdollista, jos sieltä joku kiinnostava kuva löytyy. Mulla on ollut itselläni sellainen tilanne, jossa mä löysin tosi kiinnostavan mainoksen, jota halusin käyttää, mutta mä en saanut niistä teksteistä selvää. Niin lähetin organisaatiolle siitä kyselyn ja he lähetti mulle sitten parempi laatuisen kuvan, jota pystyin tämmöisessä oppimisen kontekstissa hyödyntämään. Eli se on ihan myös hyvä tietää, että kun meillä on tiedossa, että kuka näitä aineistoja Finnaan tuo, niin lisätiedon kysyminen on sikäli myös mahdollista. Mutta nyt huomattiin tosiaan, että tuo käyttöoikeustieto ei ollut kauhean selkeä näköjään Helsingin yliopistomuseolla, niin kurkataan tätä sallitut käyttötavat rajainta. Niin kuin te huomaatte, niin täällä näkyy nyt tälleen, että luvanvarainen käyttö tai ei tiedossa. Koska tänään olemme avoimuuden äärellä, niin katsotaan, että mitä muuta siellä voisi lukea. Ja poistetaan tämä Helsingin yliopistomuseo vaikka täältä rajaimista ja katsotaan, että mitä kaikkea muuta löytyy sairaaloilla. Niin tänne ilmestynyt enemmän näitä valintamahdollisuuksia. Täällä näkyy ihan tuollainen vapaa käyttö. Käydään katsomassa, että mitä sillä tulee esiin. Sitten täällä on esimerkiksi saa muokata myös kaupalliseen käyttöön. Katsotaan, mitä sillä löytyy. Otetaan vaikka vapaa käyttö pois. Täältä tulee kuva-aineistoa. Eli jos mä haluaisin löytää sellaisen kuvan, että mä tiedän lähtökohtaisesti, että mä käytän sitä vaikka sellaisessa opetuksessa, jossa sitä kuvaa pitäisi muokata tavalla tai toisella, niin on hyvä lähteä tällä rajaimella liikkeelle. Jos mä tiedän, että mä en käytä sitä kaupallisesti, niin sittenhän voi hyvin valita tämän, että ei kaupalliseen käyttöön löytyvä aineisto. Käydään kurkkaamassa tätä aineistoa vaikka tarkemmin. Niin täältä te löydätte tutun CC-lisenssitiedon, ja tässä on kielto tosiaan nyt taas markkinointikäyttöön, eli tämä NC-ehto löytyy täältä.
Mutta sen lisäksi täällä on SA, eli share alike. Eli jos mä haluaisin itse käyttää tätä vaikka mun oppimateriaalissa, niin mun pitäisi sitten myös itse valita sille oppimateriaalille toi share alike-ehto, joka pitää sitten avoimuuden kulttuuria yllä. Eli näin te löydätte pinnasta avointa aineistoa, sellaista aineistoa, mitä te voitte käyttää oppimateriaalissa. Ja tällaisilla tavoilla te pystytte jakamaan niitä oppimateriaaleja myös muille, tai oppimateriaaleja, aineistoja ja tietoa niistä aineistoista myös muille. Se kannattaa muistaa, että jos käytätte kaupallisessa opetuksessa esimerkiksi jotain oppimateriaalia, niin sen lisäksi, että siinä on tosiaan, pitää tarkasti katsoa, että onko siellä sitä NC-ehtoa, niin muistaa myös se, että elossa olevien henkilöiden kuvien käyttö ei ole sallittua markkinoinnissa ilman kuvassa näkyvien henkilöiden lupaa. Eli sitten kannattaa esimerkiksi sillä valmistusvuosirajaimella valita vanhempia kuvia, mitä löytyy. Ja mä lupasin, että mä näytän teille sen oikotien. Eli nyt me ollaan käytetty näitä rajaimia täältä rajainvalintojen kautta, mutta Finnan etusivulla on myös tosi hyvä oikotie siihen, että miten löytää aineistoja, joita voi avoimesti hyödyntää. Ja täällä muita aineistoja valinnan alla on tämmöinen vapaasti hyödynnettäviä aineistoja kohta. Ja kun sinne menee, niin te löydätte noin 700 000 vapaasti hyödynnettävää aineistoa. Ja kuvia löytyy eniten, mutta täältä löytyy myös muuta. Katsotaan organisaatiorajaimen alta, että mitä täällä on. Täällä on useampia eri organisaatioita. Ja jos me katsotaan vaikka tätä lehteä tai artikkelia, niin huomataan, että täällä on Jyväskylän yliopistolta selkeästi paljon. Otetaan se rajaimeksi tähän ja kurkataan näistä jotain, niin huomaatte, että Jyväskylän yliopisto on tuonut avoimella CC-lisenssillä olevia tutkimusartikkeleita myös tänne saataville. Kurkataan aiheesta. Nämä ovat näköjään hyvin fysiikkapainotteisia nämä kyseiset artikkelit. Eli kuvien lisäksi voi löytyä myös muuta. Se kannattaa pitää muistissa, että vaikka tosi suuri osa Finnasta löytyvistä on nimenomaan näitä kuva-aineistoja, joita voi eri tavalla käyttää, niin muutakin löytyy. Mä katson vähän kelloa. Mä haluaisin jättää teille vähän kokeiluaikaa, mutta mennään vielä avoimiin oppimateriaaleihin ennen sitä. Niin sitten vielä ennen annan avointen oppimateriaalien kirjaston esittelyä, niin pääsette testaamaan tätä hakua. Etusivulta pääsette suoraan etsimään avointen oppimateriaalien kirjastoon tallennettuja oppimateriaaleja. Eli kun klikkaistaan siitä, niin tämä vie tänne oppimateriaalit välilehdelle. Eli äsken me oltiin tämä alkupuolisko täällä kaikki aineistot välilehdellä, ja nyt me ollaan oppimateriaalit välilehdellä. Ja nämä on tosiaan kaikki sellaisia, jotka tulee sieltä avointen oppimateriaalien kirjastosta. Katsotaan taas mun lempirajainta, eli aihetta, mitä täältä aiheista löytyisi. Otetaan esimerkiksi osallisuus. Ja katsotaan, että kuinka paljon löytyy oppimateriaaleja osallisuudesta. 21 oppimateriaalia. Jos mä haluaisin opettaa erityisesti perusopetuksessa tai huomioida osallisuuden paremmin omassa perusopetuksessa, niin voisin klikata sen täältä koulutusasteesta. Eli siinä vaiheessa, kun näitä oppimateriaaleja kuvaillaan tai tallennetaan sinne avointen oppimateriaalien kirjastoon, niihin tosiaan voi lisätä opetussuunnitelmaan liittyviä tietoja ja näitä koulutusastetietoja. Ja nyt kun mä haen perusopetuksella, niin mä löydän sitten niitä aineistoja, joissa se on sinne kuvailuun laitettu. Eli tämän tyyppisiä aineistoja täältä löytyy. Katsotaan vaikka tätä luokkavaltuusto opaskouludemokratian edistämiseen. Tässä te näette molemmat vaihtoehdot, mitä Finnan kautta tulee. Eli voi olla joko tiedostoja, jotka te voitte suoraan ladata omalle tietokoneelle. Eli silloin siinä näkyy tuo latauspainike, siinä näkyy se tiedostomuoto ja tiedoston koko.
Tai sitten jos on sellaisia oppimateriaaleja, joissa siirrytään jollekin ulkoiselle sivulle, niin ne näkyy sitten tämmöisessä linkkimuodossa. Tässä kyseisessä oppimateriaalissa on selkeästi molempia. Ja täältä löytyy tämä tuttu CC-lisenssitieto, mikä löytyy kaikista oppimateriaaleista. Ja tässä kyseisessä on lisäksi markkinointikielto, eli NC, ja muokkauskielto, eli ND. Mutta avoimesti sitä voi hyödyntää, kunhan tekijän mainitsee noilla muutamilla lisäehdoilla. Sitten mä näytän täältä vielä toisen rajaimen, joka liittyy myös siihen, että millä tavalla oppimateriaaleja voi löytää. Yhteiskuntaoppiin liittyvää osallisuuden oppimateriaalia löytyy selkeästi eniten, mikä on ihan ymmärrettävää. Eli mä voisin valita täältä suoraan myös yhteiskuntaopin. Nyt mä löydän oppimateriaalia perusopetukseen osallisuudesta yhteiskuntaopin oppiaineeseen. Ja tämä on aika kätevä, jos haluaa nopeasti löytää omaan opetukseen sopivaa materiaalia. Tavoite- ja sisältöaluefasetti on myös, tai rajain on myös kiinnostava, ja kannustan tutkimaan sitä, koska täältä löytyy esimerkiksi laaja-alaisen osaamisen tavoitteita, ja sitten täältä löytyy sisältöalueita. Eli käytännössä joku voisi hakea vaikka suoraan tällä sisältöalueella, joka liittyy tähän yhteiskuntaopin oppiaineeseen, ja löytää sitten siihen liittyvää oppimateriaalia. Sitten mä näytän täältä muut koulutusasteet, eli poistetaan täältä perusopetus ja poistetaan yhteiskuntaoppi. Niin te huomaatte, että tämä ei suinkaan ole vain perusopetuksen materiaaleja, vaan täältä löytyy laajasti eri koulutusasteille materiaalia. Ja kiinnostava on myös tämä omaehtoinen osaamisen kehittäminen, eli oman osaamisen kehittämiseen erilaisia aineistoja. Nämä oli nyt osallisuudesta, mutta jos poistetaan se, niin tässä huomaatte, että täältä löytyy kaikenlaista. Esimerkiksi koronarokotetta ja yrittäjyyspeliä. Esimerkiksi täällä on auton keväthuoltoon liittyviä oppimateriaaleja nyt paljon, että millä saa auton kuntoon, niin siihen liittyviä videoita on myös saatavilla. Eli kannattaa tutkia, mitä löytyy omaan oppimiseen ja opettamiseen näistä. Ja nämä rajaimet on tosiaan teidän apuna myös siinä.